Hei, minä olen Tuuli Autio, veistän ja maalaan puuta. Koskettaako puu ihmistä, kun ihminen koskettaa puuta? Meidän on hyvä olla kosketuksissa puuhun, luontoon ja itseemme. Uskon, että tulevaisuudessa kosketus ja yhteyden kokemus ovat yhä tärkeämpiä. Tuntoaisti tarvitsee myös konkreettista ravintoa ruudun pyyhkimisen sijaan, ja jalkapohjassakin on valtavasti tuntokapasiteettia. Minua kiinnostaa, voiko kosketuksessa oloa vahvistaa, voisiko ihminen saada kosketuksen sisimpäänsä puun kanssa tehdyn taiteen äärellä, ja voiko siten vahvistua myös yhteys luontoon ja luonnon puolien pitäminen. Voisiko puuta kunnioittava taide jopa ruokkia lämpöä, armollisuutta ja myötätuntoa meissä.